Heipä hei ja tervetuloa taas Microsoft Flight Simulatorin seuraan. Mä olen tätä viime aikoina striimannutkin aika ahkerasti, mutta nyt tämä ei ole striimi, vaan nyt todetaan se, mitä monet on sanonut, että tämä on enemmänkin maisemien katsomissimulaattori kuin ainakin tässä vaiheessa enemmän kuin lentooperointisimulaattori. Mutta kuinka hyvää se maisemien katsominen tässä onkaan, se todetaan sillä, että katsotaan millaiselta näyttää minun tämänhetkinen asuinkaupunkini Helsinki ja käydään varmaan Vantaankin puolella ja silleen katsomassa, että kuinka tarkka toisinto Microsoft Flight Simulatorin nämä maisemat onkaan todellisuuteen verrattuna. Ja aloitetaan taas tästä ruudusta ja lentokoneeksi olin valinnut Diamond DA40, koska se on tyylin ainoa tämmönen General Aviation -kone, jota mä vähänkin osaan lentää, koska mä oon ollut siinä simulaattorissa Helsingin ilmailumuseossa. Joten startataan suoraan kiertoradalta, koska tää nyt ei ole tarkoitus olla semmonen lentooperointivideo, vaan päästään mahdollisimman nopeasti ilmaan ja mahdollisimman nopeasti liikkeelle. Ja näin ollaan Helsingin Malmilla, mikä sinänsä on epärealistista, että sehän ei enää operoi, mutta simulaattorissa se edelleen operoi. Lähden Malmilta EFK:n sijaan, koska Malmilta on lyhyempi matka Helsingin keskustaan, johon olemme menossa, joten let's fly, let's fly, let's fly, let's fly. Tämä on myöskin hyvin näppärä kone vaan lähteä lentämään ja navigoida, koska tämä on moderni. Lisätään jerkkua, päästetään jarrut. Näin. Koneessa riittää jerkkua, flaps up. Laskutelineet tässä on kiinteät, joten niitä ei voidakaan nostaa. Ja sitten lähdetään kohti Helsingin niemimaata. Otetaan ulkokuva sen takia, että voidaan jo tässä vaiheessa ruveta katsomaan maisemia. Se sellainen ominaisuus, mistä mä en ole striimeissä puhunutkaan, niin tässä on sellainen asia kuin active pause, mikä tarkoittaa, että lentoactionin voi pausettaa silleen, että kaikki muut asiat toimii, joten tää on erittäin hyvä nimenomaan näiden maisemien katteluun ja silleen. Tuolla mä näenkin junaradan, joten sitä seuraamalla on usein erittäin helppo lähteä etsimään, että missä päin se onkaan se Helsingin keskusta. Ja kuten huomaatte, niin detaljien taso on todella mainio. Yksi, mitä mä oon huomannut paljon, mitä on keskusteltu niin kuin Redditissä ja muualla, niin että tää vaatii ihan hirveästi jerkkua tietokoneelta. Ja okei, mulla on ylitehokas tietokone, mutta siis eihän mulla ole mitenkään niin kuin muissa mulla ei ole mitkään Uberit, frameit. Että siinä mielessä musta edustaa ihan hyvin simujen suorituskykyä. Tässä näemme ensimmäisen varmaan niin kuin oikeasti mallinnetun asian, eli ups, väärä nappi. Siinä on Hartwall Arena, joka oikeasti näyttää jonkun verran Hartwall Areenalta. Minähän sinkkaa, jos minä haluan. Ja siinä on jonkinlainen representaatio, vai onko se hetkinen toi? Kumpis näistä on? Ei, kyllä toi on jonkinlainen representaatio tosta messukeskuksesta. Niin, ja tää alue tosiaan, kyllähän tää on ihan nykyformaatissa. Siinä on tripla. Ups. Tripla on vaan tämmönen laatikko, mutta ihan siistiä, että se tripla on edelleen olemassa. Tai siis se on jo olemassa tässä. Toi ei ehkä ole ihan kaikkein realistisen edustus siitä triplan edustasta, mutta se, että tässä ylipäätään on oikein näköinen rakennus, niin se on aika huima. Sitä mä en tiedä, mikä tää on. Mutta
mutta annetaan se anteeksi. Käännytään sinne. Mä muutin tuossa reilu puoli vuotta sitten, tai itse asiassa kyllä lähemmäs vuosi sitten, ja tästä mä huomasin, että kun seuraavaan näitä teitä, niin päästään mun vanhoille asuinhuudeille. Kadut on täysin realistiset, ja tuossa rakennuksessa mä asuin ennen kuin mä muutin. Se ei näytä ihan oikealta se rakennus, mutta tämä rakennus itse asiassa näyttää hyvin oikealta, samoin kuin tämä rakennus. Tietysti se on tekoälyn generoimia, niin siinä mielessä se on annetaan. Mutta nämä annetaan anteeksi, mutta nämä rakennukset noin niin kuin muuten näyttää aika paljon Helsingiltä. Linnanmäki on peruttu. Cancelled! Löytyykö oopperataloa? Ei näy oopperataloa. Näkyykö Sibelius-taloa? Ei näy Sibelius-taloa, mutta annetaan anteeksi. Katsotaan, miten päärautatieasema. Päärautatieasema ei ole mallinnettu, mikä on sinänsä yllättävää, koska se usein on se, mikä on mallinnettu. Itse asiassa siinä ei ole mitään rakennusta. Herrajestas. Kyllä minä nyt mieleni pahoitin. Siinä näkyy vaan tämmönen, siinä näkyy vähän niin kuin varjo siitä. Nämä tosiaan nämä maisemat on tehty silleen, että nämä on Bing-satelliittikuvia ja sitten OpenStreetMapsista on nämä rakennusten paikat ja kuviot. Sitten mennään kohti kaikkien nörttien mekkaa, eli miten on mallinnettu verkkokauppa. Sitä katsottiin silloin tuosta Eurotruck Simulatorista, miten se on toteutettu tässä. Siinä on kaikkien nörttien mekka, verkkokauppa. Ei näytä kauheasti verkkokaupalta, mutta oikein näköisiä rakennuksia. Ja tässä on vielä vanha Jäkkäsaaren telakka. Ei laivoja, mutta ehkä me nyt hyväksytään se. Mutta uutta asuinaluetta täällä on aika paljon. Itse asiassa ihan hyvin. Ja bunkeri näyttää itse asiassa jonkun verran bunkerilta, joten pisteet siitä. Tässä on Sibeliuspuisto, jos en ole ihan väärässä, Töölöä. Sibeliuspuisto ei näytä ihan hirveästi Sibeliuspuistolta. Mutta tuolla on näitä rikkaiden ihmisten huvittelukeskuksia suunnilleen oikeassa paikassa. Sitten tullaan, tuossa on Finnair Stadion, Olympiastadion, eivät suorastaan näytä itseltään, mutta tämä rakennuskanta kyllä kieltämättä näyttää aika Helsingiltä, vaikka näin todellakaan ole käsin tehtyjä. Mutta siinä mielessä, ja näitä harjoittelukenttiäkin tässä on ihan oikealla tavoilla oikeassa paikassa. Tuossa on jäähalli, joka ei näytä ihan jäähallilta, mutta sen rakennuksen muoto on oikea, mikä on. Sekin on jo minusta aika huimaa. Tullaan Meilahden sairaalan alueelle. Sairaalat. No itse asiassa kyllä tuossa on vähän sairaalamaisuutta. Siinä Seurasaari. Seurasaari näyttää vähän jopa itseltään. Ei ihan valtavasti, mutta jonkun verran. Sitten ollaan taas ihan Keski-Helsingissä ja ajattelin, että lähdetään kohti itää. Seurataan vähän niin kuin metroreittiä. Mentiin Kaisaniemen puiston yläpuolelle. Tässä on Hakaniemi. En tiedä, mikä tämä rakennus on keskellä Hakaniemen toria. Hei, olisiko tämä muuten se väliaikainen? On muuten se väliaikainen kauppahalli. Ja tuossa on vanha kauppahalli. Ympyrätalo on ympyrätalo. Kallion rakennuskanta näyttää just eikä melkein oikealta, joskin kurvissa ei ole ihan näin korkeita rakennuksia. Jätkäsaaresta täytyy sanoa, että ei näytä ihan meidän modernilta Jätkäsaarelta, mutta hei. Maailman huonoin ostoskeskus on oikealla paikallaan ja metro menee meren alle kuin kuinkas muutenkaan. Kun mä olin lapsi, niin mä olin ihan metrofriikki. Mä osasin kaikki asemien nimet suomeksi, ruotsiksi, niiden noi välimatkat. Kulosaari, Brändö, Siilitie, Ikelgottsvägen. Ja kyllä ne on saanut tänne, että tuossa on teollisuusaluetta, tuolla on tuollaista pientä taloa, tuossa on korkeita kerrostaloja, justiinsa niin kuin onkin liikennehelvetti.
sekin on just oikee. Meidän treenikämppä, meidän bändin treenikämppä on tuolla teollisuusalueella. Käännytään kohti Itäkeskusta. Kyllähän siellä semmoista isoa rakennusta on. Ja hei, siellä on jo se uuskin. Mikäs on Easton? Sekin löytyy. Ne ei näytä ihan itseltään, se ei ole edes... Aha, ja sillasta on tullut tommonen rakennus. Sepä mielenkiintoista. Rakennuksia harvoin rakennetaan tuollaisten valtavien teiden yli, mutta mikä siinä? Siinä on Prisma. Sitten Korkeasaari, jos en ole ihan väärässä. Voin kyllä olla, täytyy sanoa, että kun on tottunut kulkemaan maantasassa, niin näiden tiettyjen nähtävyyksien paikantaminen on välillä vähän haastavaa, mutta mä oon aika varma, että tämä on. Joo, kyllä se näyttää kovasti Korkeasaarelta, mutta ei ole eläimiä. Missä on kaikki eläimet? Paskasimulaattori. Stockman itse asiassa näyttää vähän Stockmannilta. Ei paha. Kauppatorille kun tullaan, niin toki lähdetään kohti Suomen merkittävintä maailmankulttuurihistoriallista kohdetta noiden lättänöiden risteilyalusten ohi, eli tietysti Suomenlinnaa. Osaanko navigoida Suomenlinnaan? Siinä onkin mielenkiintoinen kysymys, koska mä olen tullut istumaan vaan sen lautan kyydissä. Mutta eikö se jonnekin tänne päin tuu? Yleensä mä kyllä navigoin sinne sen kirkontornin perusteella, mutta kirkontornia ikävä kyllä ei ole mallinnettu. Mutta tässä sanoisin, että tämän on pakko olla Suomenlinna. Suomenlinna kyllä täytyy sanoa, ei näytä kauheasti Suomenlinnalta. Joo, kyllä tää on Suomenlinna. Puuttuu kirkko. Tossa on kirkon katto lättänänä, mutta sitä itse rakennusta ei oo. Muutenkin näitä rakennuksia on vähäsen liikaa, sanoisin. Suomenlinna itse asiassa on ehkä tähän asti suurin pettymys, näin niin kuin siitä nähden, niin miltä se näyttää versus millainen se on oikeasti. Sellainen suunnilleen oli meidän Helsinki-kierroksemme tänään suuntaan kohti Malmin lentokenttää sillä idealla, että laskeudutaan sinne. Täytyy myöntää, että kyllähän tässä on aika voimakas sellainen wow, olemme tulevaisuudessa fiilis, kun lentää noita, koska kyllä paikat on aika pitkälti sen näköisiä, kun oikeastikin navigointi teiden ja näiden yleisten maamerkkien mukaan on täysin vaivatonta. Ja kyllä periaatteessa, koska tämä käyttää OpenStreetMap-dataa noiden rakennusten generointiin ja tekoäly tekee niistä rakennuksista suunnilleen oikean näköisiä, niin periaatteessa mikä tahansa rakennus, joka on oikeasti olemassa, niin pitäisi löytyä myöskin simulaattorista. Joten kyllä täytyy myöntää, että jos kaipaa lentosimulointia maiseman katselutarkoitukseen, niin siihenkin tämä toimii. Nyt tullaan siihen jännittävään hetkeen, että osaanko minä laskeutua tällä kyseisellä lentokoneella, koska mä en ole tosiaan lentänyt sillä kuin ihan vähän siellä simulaattorissa. Nyt me kyllä ollaan ihan liian korkealla tähän lähestymiseen, mutta kokeillaan silti, koska olen hassu ja en ota tätä laskeutumista niin hirvittävän tosissani. Vähän pitkäksi menee.